No niin, tämä on Joogin tulkinta Jeesuksen opetuksista ja me käydään Jeesuksen vuorisaarna lävitse. Me ollaan käyty sitä jo kaksi kertaa, eli tämä on kolmas ja viimeinen kerta. Tämä päättää tämän vuorisaarnan osuuden. Hyvä, kun tähän pääsin mukaan. Tämä on Matteuksen evankeliumista, jossa Jeesus sanoo näin. Älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Niin kuin te tuomitsette, niin tullaan teidät tuomitsemaan. Ja niin kuin te mittaatte, niin tullaan teille mittaamaan. Eli tämä on tämmöinen tuomitsemiskysymys, johon törmää oikeastaan tosi paljon arkipäivän elämässä. Ihmiset helposti tuomitsevat toisiaan. Ajatellaan vaikka uskonnollisella alueella, niin siinäkin tapahtuu hyvin helposti tätä tuomitsemista. Ihmiset helposti saattavat tuomita toisen uskonnon edustajia, tai jos on jopa samassa uskonnossa, niin voidaan ajatella, että toisen suuntauksen edustajia. Ja tietysti sitten, jos ajatellaan vaikka rodullisia ennakkoluuloja, meillä on maahanmuuttajia tänä päivänä Suomessa paljon, ja heihin kohdistuu paljon tuomintaa ja ennakkoluuloja. Ja sitten tietysti erilaisia tekoja tai asenteita saatetaan tuomita. Henkisissä piireissäkin valitettavasti tuntuu, että joskus tuomitaan enemmän kuin maallisessa piirissä. Mm-hmm. Että tulee se tuomitseminen tulee niin helposti. Jos ajattelee, että mistä se tuomitseminen sitten nousee, niin musta tuntuu, että yksi tekijä siinä on se, että koetaan itsensä paremmaksi silloin, kun tuomitaan toinen tai arvostellaan toista. Että se vahvistaa sitä omaa itsetuntoa. Ehkä se itsetunto on sitten heiveröinen tai heikko jollakin lailla, koska jos on hyvä itsetunto ja myönteinen minäkuva, niin eihän sitä tarvitse sitten toisiakaan tuomita. Ja esimerkiksi äiti Amma sanoi, että kun me tuomitaan tai puhutaan pahaa toisesta, niin meidän omaan auraan tulee heti musta kohta. Eli silloin kielteinen ajatus tai kielteinen vaikutus meihin. Ja erilaiset henkiset mestarit sanovat sen takia, että puhukaa ihmisistä hyvää. Esimerkiksi Neem Karoli Baba oli tällainen intialainen pyhimys, joka kulki paljon ympäri Intiaa. Hän oli vain lannevaate päällä ja sitten huopa. Ja hän nukkui usein maanteiden alla, kun on tämmöisiä alikulkuja. Siellä oli maantien rosvoja ja niillä oli lapsia. Ja hän sanoi niille lapsille, että teidän vanhempienne mieli on toisinaan hyvin puhdas. Hän ei koskaan sanonut mitään kielteistä. Sitten hän saattoi sanoa jollekin rosvolle, että sinä olet suuri Jumalan palvoja. Ja ne opetuslapset sitten sanoi, että minkä takia sä sanot tuolle rosvolle, että se on hyvä Jumalan palvoja. Niin Neem Karoli Baba sanoi, että kun mä sanon, että hän on hyvä Jumalan palvoja, niin hänestä tulee sellainen. Koska ihminen hän on, toimii tällä, että jos sanotaan, että voi vitsit, että sulla on sitten siistiä täällä kotona, niin vaikka sillä olisi vähän toisinaan epäsiistiäkin, niin ajattelee, että kun se kerran kehuu mua tuolla lailla, niin mun täytyy sitten koettaa myös elää sillä lailla, ettei se olisi turhaa kehua. Saanko kysyä tässä edessä? Sympatian ja empatian tunnistaminen tavallaan itsessä, että jos on tai tämän antipatian tunnistaminen itsessä, niin on aika tärkeä juttu, että jos huomaa sen, että tavallaan viha nousee tai antipatia itsessäkin toista kohtaan, niin se on sellainen tiedostuskysymys, kyllä, että kuinka sitten siihen reagoi. Tietysti tunteitaan ne ei voi kauheasti dumpata ja jättää niitä käsittelemättä, mutta se, että miten oppii käsittelemään, että myöskin tämmöisiä antipatioita ja vihaansa, niin se on aika tärkeä juttu. Äiti Amma esimerkiksi antaa semmoisen ohjeen, että vaikka se oma mieli tai ego reagoi, niin sitten henkinen oppilas tiedostaa sen, että nyt tuli tämmöinen vihareaktio tai antipatiareaktio, mutta ei lähde toimimaan sen mukaan, vaan sitten esimerkiksi toistaa mantraa tai luovuttaa mielessä sen mestarilleen tai korkeammalle voimalle, niin tällä lailla pääsee siitä hiljalleen eroon. Eli Ammulla on esimerkiksi tämmöinen ohje, että älkää reagoiko, vaan toimikaa.
Että se on tämmöinen kilvoittelukysymys, että näitä reaktioita nousee, mutta ettei lähdettäisi niiden mukaan toimimaan. Ja joka kerta, kun onnistuu olemaan toimimatta kielteisen impulssin mukaan, niin se ego pienenee. Et se on tätä kilvoittelua. Mutta tämmöinen sanotaan pahan puhuminen toisista ihmisistä, niin sitä näkee hirveän paljon. Ja se on melkein joku tauti, joka tarttuu ihmisestä toiseen niin kuin flunssa. Että kun yksi alkaa puhumaan pahaa, niin sitten muutkin tulee siihen, että joo, eikö se ole hirveetä, että se tekee tämmöistä näin. Että, sitä muuten yhteisöä rakennetaan. Niin, niin. Vaikka ei nyt ihan aina ole niin, mutta kyllä se rakentuu. Siis rakentava kritiikki on niin kuin eri asia kuin tämmöinen pahan puhuminen ja tuomitseminen. Lainausmerkeissä rakennetaan. Niin, niin. Ja kun tässä kohdassa puhutaan nimenomaan tuomitsemisesta, niin silloin siinä on semmoinen niin kuin negatiivinen sävy. Ja joogit sen takia sanoo näin, että mieluummin puhutaan toisesta hyvää, koska se hyvän puhuminen vahvistaa siinä ihmisessä hyvää. Ja esimerkiksi koiranpentujen kasvatuksessa tätä noudatetaan, että koiranpentuja vaan kehutaan, kun ne tekee jotain hyvää. Eikä niitä kauheasti sätitä siitä esimerkiksi, että ne on pissinyt väärään paikkaan, vai jos ne on pissinyt lähelle jo lähemmäs sanomalehteä, niin sitten hirveästi kehutaan, että hyvä. Sitten se koiranpentu heiluttaa kauheasti häntä ja tyytyvää. Niin miksei me noudata tätä samaa periaatetta aikuisten kanssa? Se sama psykologia toimii. Jos sä sanot, sä voit, jos sä esimiesasemassa voit haukkua jotakin, tai sitten sä sanot, että hei, tosi hyvä, että sä oot tehnyt kuule tällä lailla ja näin sitten vaan edelleenkin, niin silloin se vahvistuu se hyvä. Molemmille tulee hyvä mieli. Mm. Ei sillä paljon parempi. Suomessa on paljon kehuttavaa, olisi nyt. Pitäisi kehua. Niin. No sanotaan näin, että Suomen tämä suomalaisten ilmasynti on kateus. Ja se tuottaa paljon pahaa. Niin. Okei, mennään eteenpäin. Me ei ole toisiaan. Nyt varmasti. Niin. Kuinka näet roskan veljesi silmissä, mutta et huomaa, että omassa silmässäsi on hirsi? Kuinka voit sanoa veljellesi, annappa kun otan roskan silmästäsi, kun omassa silmässäsi on hirsi? Sinä tekopyhä, ota ensin hirsi omasta silmästäsi, vasta sitten näet ottaa roskan veljesi silmästä. Ja tässä on tietysti kyseessä tämmöinen itsetutkiskelu. Jos jossakussa ihmisessä ärsyttää joku piirre, niin hyvin useinhan se on niin, että minussa itsessäni on se sama piirre ja sen takia se tuntuu niin ärsyttävältä tuossa toisessa, että mitä se on tuommoinen. Mutta sitten jos alkaa katsomaan, että miksi se ärsyttää, niin sitten voi huomata, että haamus on itse asiassa käsittelemättömänä tätä samaa luonteen piirrettä. Kysymys tässä niin. Vaan, rakkaat naiset on usein aika mestareita niin kuin nalkuttamaan. Niin. Niin onko siellä tavallaan, niin kuin, tavallaan on myös ihan hyvän tahtoista nalkuttamista ja sitten semmoista, varmaan itse monet ajattelee, että se on kaikki hirveän tarpeellista ja hyvästä, mutta se voi kääntyä niin kuin tosi keljuksi. Niin siinä nyt sitten tulisi aina ajatella, että minkälainen niin kuin tuotos jollakin toimenpiteellä, jos sanotaan, että tekee tietynlaisen panostuksen johonkin asiaan, niin millä lailla se tuottaa sitten niin kuin tulosta. Mm. Jos ajatellaan tällaista parisuhdetta tai avioliittoa, että jos toinen osapuoli olisi mies tai nainen, niin kritisoi toista kokoa, niin tuleeko sitä avioliitosta esimerkiksi parempi sen seuraavaksi, niin mä luulisin, että yleensä suurimmassa osassa tapauksessa siitä tulee huonompi. Eli toisin se ei niin kuin menetelmänä ole kovin niin kuin onnistunut. Ja sitten jos se kerran tuottaa, siinä tulee enemmän pahoinvointia kummallekin osapuolelle, niin sitten voisi miettiä, että voisiko niin kuin metodia vaihtaa. Tuottaisiko se paremman, tulisiko siitä jotain, suhteesta onnellisempi sitä kautta. Jotain siinä haetaan sillä, kun koko ajan sitä samaa, niin. Se ikään kuin jotain vailla. Niin, tietenkin. Ei osaa sanoa. Niin. Mutta kun usein sitä samaa. Kyllä. Siinä mutta, voi olla sekin. Mutta sitten siinä sadussahan oli sellainen, että prinsessa suuteli sitä sammakkoa ja se muuttui prinssiksi. Eikö se ole siinä se idea, että jos sä
annat rakkautta sille sammakolle, niin sitten siitä tulee prinssi, eli toisin sanoen se on sama metodi, sä annat hyvää, niin sitten sä saat sitä hyvää. Mutta jos sä sitä sammakkoa nalkuttaisit koko ajan, niin kyllä se sammakko juoksisi karkuun. Tämmöistä versiota ei ehkä ole siinä sadussa, mutta eikö se sitä tarkoita? Että näitä, nämä on ikuisia opetuksia. Mutta näin se varmasti on, että täytyy miettiä, että mikä metodi toimii parhaiten. Mm-hmm. Sitten tietysti toinen seikka on se, että tuota niin, tämä esimerkin voima, sehän on tosi suuri. Muistan, kun tytär sano kerran, että tuota niin, ex-vaimolleni sanoi sillä lailla, että sä et voi sanoa, että hän ei saa käyttää alkoholia, mutta iskä voi sanoa, kun mä en käyttänyt ollenkaan. Että siinä se. Joo, että hän pienenä sen tai nuorena noterasi jo, että iskä voi sanoa, kun se ei käytä. Mutta niinhän se on, että jos sä toteutat jotain asiaa, niin ei sun tarvitse sanoa kuin puoli sana siihen suuntaan, pehmeästi vähän siihen suuntaan, niin se menee toisille heti perille. Koska se tietää, että se toi elää sen mukaisesti. Tämä on muuten hirveän kiva tapa käsitellä tämmöistä suurta aihetta, niin kuin sulla nyt on. Mä oon kerran ollut mukana Jerusalemissa juutalaisten tämmöisessä rabbinisissa keskustelussa, tai ne oli antroposofeja, juutalaisia antroposofeja. Joo. Siellä käytiin tavallaan tämmöistä näitä joulutapahtumia läpi niin kuin Raamatun pojalta. Niin siellä piirissä sitten keskusteltiin, että mitä tämä niin kuin herättää teissä tämä juttu. Niin sulla on ihan sama metodi nyt tavallaan, että sä pidät pieniä pysäytyksiä ja kysymyksiä ihan positiivisena juttuna. Että, joo. Tämä on ihan. Niin, että tietysti nämä on semmoisia, että näähän täytyisi niin kuin löytää se kiinnikohta meidän omaan elämään. Niin. Ja että me tullaan, niin, juuri, me tullaan näiden ongelmien kanssa vastatusten, koska niin sitä sanotaan, että henkisyys on se, millä tavalla me eletään sitä omaa arkielämäämme. Kaikillahan meillä tulee näissä asioissa tipluja. Totta me tullaan tuominneeksi joko sanallisesti tai ajatuksissa toisia ihmisiä. Se tapahtuu kauhean helposti ja vaatii aika paljon työskentelyä, että siitä pääsee vapaaksi. Niin, se aina oli kyllä tuomitsemista, jos ei ole samaa mieltä. On siis vaan eri mieltä, mutta se helposti toisesta tuntuu, että hän tuomitsee, niin kun ei ole samaa mieltä. Musta tuntuu itsestäkin siltä. Mitä se kolahti? Ei vaan, mä tarkoitan siis sitä, että on vaikea olla eri mieltä ilman, että siinä ei ole sitä negatiivista tunnetilaa. Just nyt se. Nyt. Tuli se, mitä mä niin kuin yritin. Niin. Joo, jos ollaan rehellisiä, niin sun on vaikea olla eri mieltä niin, että siinä ei ole yhtään negatiivista tunnetta. Niin. No, miten se tapahtuu? Se vaatii tavattomasti tiedostamista. Että tää on, äiti Ammakis on sanonut tämän, joka on meille hirveän tuttu, tää, että jos sä syytät toista ihmistä, niin yksi sormi osoittaa sitä toista ja kolme sormia osoittaa mua itseäni. Että siinä pitäisi niin kuin joku valaistunut mestarikin sanoa tämän saman yksinkertaisen totuuden, niin jos lähtee syyttämään toista, niin pitäisi koittaa katsoa itseänsä. Että mitä musta on vikana, kun mä oon kerran syyttämään toista ihmistä. Se on niin kuin merkki siitä, että musta on jotain vikaa. Eihän mun tarvitse syyttää ketään ihmistä, jos mulla on kaikki kunnossa. Mutta toisaalta voi, anteeksi, niin. Voi tulla hyvin araksi, jos tahtoo olla niin täydellinen, että ei sitten uskalla oikein sanoa mitään, mitä tuo toinen, millä tavalla se ottaa minut. Kyllä se täytyy niin joskus koputtaa jäätä, että niin kuin, että ihmiset niin kuin vetäytyy tasapaino. Olemaan ihan hiljaa. No joo, ei, se on taas toinen asia. Ai se on toinen. Se on toinen asia, en mä tarkoita sitä, että onko hiljaa tai puhuuko paljon, vaan mä tarkoitan sitä huomitsevaa asennetta. Se on se olennainen asia, että heti kun siinä lähtee nämä kielteiset tunnetilat
liikkeelle, toisen tuomitseminen, toisen arvosteleminen, tapahtuu se sitten hiljaa mielessä, ei puhu mitään, mutta mielessä ajattelee, että voi vitsi, toi on karmea tyyppi. Mutta toi jatkuu, musta on ihan hirveetä, että on esimerkiksi Facebookissa voi koko ajan sanoa, ajattelee ihmiset, että ei taas on kirjoittanut jotain tuommoista. Tai niin kuin, että olisi parempi varmaan olla katsomatta. Tai mulla ainakin se on tosi vaikeaa olla vaan ihan neutraali. Välinpitämättä on, se on tosi vaikea. Niin, se on. Ihan... Se on. Se vie energiaa ja tekee niin kuin melkein pahaksi. No joo, mutta siis... mä koitan esimerkiksi tehdä, mäkin kirjoitan näitä runoja sinne joka päivä ja sitten tulee aina välillä semmoisia ilkeitä kommentteja, niin sit kun joku ilkeä kommentti kolahtaa, niin mä teen aina sillä tavalla, että mä pysähdyn siihen ja sit mä mietin, millä lailla mä vastaan tähän niin, että siinä ei tule niin kuin negatiivisia tunnetiloja, eikä siihen tule mitään egoreagointia, mutta että mä pystyn vastaamaan niin, että mä ystävällisellä tavalla niin kuin, tavallaan avaan sille toiselle ihmiselle niin kuin uuden tavan katsoa sitä asiaa. Ja se vaatii multa niin kuin työskentelyä, jos mun oma ego on reagoinut siinä. Ja mä odotan tavallaan niin kauan, että mä löydän sen oivalluksen, että noin mä voin sen kirjoittaa ilman, että mun kielteinen tunnetila olisi lähtenyt mukaan siihen. Että mä löydän jonkun huumorin tai jonkun luovan näkökulman, ja sit vasta mä kirjoitan vastaan. Aivan. Koska niitä tulee paljon, mutta se on aika hyvää harjoittelua. Niin, jos siihen voi vastata, mutta jos se täytyy vaan ottaa vastaan, eikä ole tilaisuutta vastata, niin mitä sitten teet? Sitten toistetaan mantraa hiljaa mielessä. Aha. Jos ei osaa mantraa, niin jos te olette sellaisia, niin kuin musta tuntuu, että olette niin mantra-ihmisiä kaikki, mutta minä olen ihan siis se, mikä olenkaan. No mä kerron sulle yhden mantran, jonka sä tunnet. Tapahtukoon sinun tahtosi. Siis minun vai Jumalan? Siis, että sä käyttäisit tätä tunnettua mantraa. Tapahtukoon sinun tahtosi. Sehän sinun tarkoittaa Jumalaa. Niin. Että siis senhän sä tunnet, eikö totta? Jumalan. Ei vaan tämän lauseen. No lauseen, totta kai. Sehän se tuntee, mutta kuka tahansa. Mantra tarkoittaa sitä, jota toistetaan. Eli silloin, jos sä toistat tätä mantraa, mahamantraa, suurta mantraa, tapahtukoon sinun tahtosi, niin se rauhoittaa sun mielen. Toinen hirveän hyvä mantra on se, että Herra Armada. Niin. Se on se lyhyin rukous sitä, että Herra Armada minua syntistä ihmistä. Joo, se on ortodoksien. Niin, sitähän sydämen rukousta neuvotaan jopa sillä tavalla, että ihan kun sä neuvot tätä hengitystä. Joo, niin on. Sisäänolos, niin että ihminen opisi hengittämään tätä Herra Armada, Herra Armada. Niin kuin hengityksen, niin se rauhoittaa. Joo, kyllä. Vanha ihmisillä varmaan on ollut aika monilla luonnostaan. Joo, äidilläni oli tuo. Joo, se on ortodoksien se sydämen rukous. Ei kun se, että tapahtukoon sinun tahtosi. Ai se sama. Se on äidin. Joo. Se on mulle kanssa ollut semmoinen, että mä olen itse alkanut sitä kutsua mahamantraksi, kun Hare Krishnalla on mahamantrana tämä Hare Krishna tai Krishna-mantra, jota ne kutsuu mahamantraksi, eli suureksi mantraksi. Siis mantra tarkoittaa sitä, mitä toistetaan, niin että sä pyrit ymmärtämään, mitä se tarkoittaa. Jos sä toistat, kun tulee erilaisia vaikeita tilanteita, niin sä toistat, että tapahtukoon sinun tahtosi, niin se rauhoittaa mielen, koska sulla tulee sellainen tunne, niin, että... Niin, kun ei taistele. Nimenomaan. Nimenomaan. Ilman, että se alistaisi. Nimenomaan. Niin, koska tietää, Jumala, että se on ylempänä. Nimenomaan, kun Jumala eikä tietää. Eikä se ole niin hullu kuin itse, niin. Että Jumala on viisas. Niin. Se voi olla, että hänen tahto saa tapahtua. Se tapahtuu joka tapauksessa. Ai se tapahtuu joka tapauksessa. Mutta sen takia se on kyse on vaan siitä, että vastustaako sitä vai eikä vastusta. Tuo on ihana, tuo on ihan kuin takka tuolla. Se on sellaista niin kuin sun kasvoille, että on jotenkin ihan sellainen niin kuin oltaisi takana. Älkää antako koirille sitä, mikä on pyhää.
älkääkä heittäkö helmiä ne sikojen eteen, etteivät ne tallaa niitä jalkoihinsa ja käy teidän kimppuunne ja raatele sitä teitä. Tulee mieleen muuten tästä esimerkiksi tänä päivänä niin just tämä internetmaailma. Kun siitä on nyt tullut sellainen, että kun ihmiset ei ole siellä kuvilla eikä omilla nimillä, niin tuntuu, että se on sellainen alue, missä ihmismielen alhaisimmat puolet tulee esille. Kun jos ihmiset, esimerkiksi Erkki Tuomio ja ulkoministeri ehdotti, että muutettaisiin niin, että kaikki on kuvalla aina ja nimellä netissä. Kun esimerkiksi meillä on joku Helsingin Sanomien mielipidepalsta, niin siellä sun pitää laittaa nimi. Ja se aikaan saa heti sen, että sä laitat sivistyneitä näkemyksiä sinne. Mm. Mutta kun sä et nimellä, etkä kasvoilla on vastaamassa siitä, mitä sä kirjoitat, niin ihmiset voi kirjoittaa sinne ihan mitä tahansa. Mm. Ja yleensä se on sitä kaikkein alhaisinta ihmismielen niin kuin saastaa, mitä laitetaan. Ja siellä on hirveästi vihapuheita ja rasistisia puheita ja kaikenlaisia tämmöistä näin. Eli kun sanotaan, että älkää hetkö helmien ja sikojen eteen, ettei käy raatelemaan teitä, niin valitettavasti tämä internet on nyt lisännyt tätä raatelevuutta hirveästi. Sille pitäisi löytää jotain niin kuin pelisääntöä. Tuon ydin, mihin pitäisi pyrkiä. Joo. Se likaa ja masentaa ja alistaa ja tekee kyvyttömäksi. Näin se on. Iloon ja puhtauteen kaikkien. Mutta sitten tietysti näet, kun nämä välineet, siis toisaalta sitten esimerkiksi internetissä löytyy kaikkien pyhimysten henkisten mestareiden sivustot ja ajatukset, että siis siellä saadaan myös se hyvä leviämään tosi tehokkaasti. Esimerkiksi kirjailijoille, niin kuin meikäläisellekin, mä löydän tosi nopeasti kaikki asiat, kun mun pitää tarkistaa jotakin. Just tänäänkin taas tarkistin jotakin sieltä, niin siitä on niin kuin valtava apu. Mutta se on tavallaan suuri hyvä, mutta sitten se on ihan karmivan pahuuden levityskanava. Niin on. Ajatellaan kaikki lapsipornot ja siis kaikki tämmöinen kaikenlainen terrorismi ja rikollisuus. Niin, jos ei ole lukenut ihminen, niin se joutuu siihen. Mä oon etsinyt ja löytänyt nimenomaan erittäin paljon kaikkea positiivista. Niin. Näitä sellaisia määrättyjä sivustoja, joita mä sitten seuraan ja mä poimin sieltä sitten kaikkia hyviä ajatuksia. Joo. Ja usein sitten vähän jaankin niitä. Kyllä. Mutta se on ikään kuin ajankohtainen asia, tähän aikaan liittyvä iso teema. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin nuoria ihmisiä ja lapsia, että kun hekin saavat sitten kaiken negatiivisuuden sieltä, niin millä tavalla niin kuin esimerkiksi lapsia voidaan suojella kaikilta täältä. Sitten toinen juttu on, mikä mun mielestä olisi näillä keskustelusivustoilla, niin niissä pitäisi olla tämmöiset koulutetut ikään kuin päätoimittajat, joiden pitää tavallaan suorittaa niin kuin ajokortti. Että sun täytyy käydä tietty koulutus läpi, missä sä tiedät lainalaisuudet, sä tiedät mitä laki sanoo, sä tiedät mikä on herjaamista, sä tiedät mikä on rikollista toimintaa, mikä on rasismia, mikä on vihapuhetta. Ja sitten pitäisi olla niin, että esimerkiksi jos mielipiteitä laitetaan, että ne pannaan sinne ja se päätoimittaja käy aina läpi. Ja missä on rasismipuheita, niin niitä ei panna eteenpäin. Että jotain tämmöistä pitäisi tehdä, koska tämä on oikeasti iso ongelma. Se saastuttaa koko ihmiskunnan. Kyllä. Siihen pitäisi työllistää sellaisia sivistyneitä ihmisiä, joilla on humaania elämänkatsomus ja tällainen joku mantra. Että ihan todella. Koska me ollaan hirveän ymmärtämättömiä, niin kuin minäkin, ihan melkein kansakoulupohjalla tai keskiasteen koulutuksen. Ja sitten mä joudun tuollaisten kovien ottamaan ne. Ja ne osaa aika pahastikin sanoa ja sillä vain niin tallata jotakin. Kyllä. Ei aina minua, vaan jotain muutakin. Aivan. Niin siihen tarvittaisiin nyt ihan panostaa. Kyllä, no se on tämän ajan ongelma ja sitä ei vielä ratkaistu. Mutta se on iso, varmasti askel kerrallaan olla menossa siihen, mutta tämmöisenkin ehdotuksen voisi kyllä tehdä, että tämmöisen päätoimittajaehdotukset ja muut. Mutta tämä on koko maapalloa koskeva ongelma, koska kaikkialla maapallolla kaikki ihmiset on internetin äärellä ja hakee sieltä tietoa ja muuta. Niin
Mä kuulin jopa näin, että Lähi-idässä niin semmoisia ihan pikkulapsia, niin niille ne oikein pitää niin sotapelin luokkaan käymään niin aivan hirvittäviä raakoja sotapeliä. Joo. Tämmöset, ihan tämmöiset alle kouluikäisetkin jopa. Että ne oppii siihen, siihen hirvittävään raakuuteen ja oikein niin tosissaan. Ja toi Rauli Virtanenhan puhuu siitä myöskin, että näissä sotakäyvissä maissa, niin niissä on traumatisoitunut sukupolvet vuosikymmeniksi jo eteenpäin. Mm-hmm. Että siellä on lapset on niin pienestä saakka nähneet niin hirveitä asioita, että se on tosi suuri asia. Kyllä. Ja sitten tämä internet-juttu vielä kiihdyttää sitä hommaa. Kyllä, ja nämäkin, kun nämä amerikkalaiset sotilaat meni muistaakseni Irakiin, siis, niin ne oli pelannut, oli tätä sukupolvea, joka oli pelannut näitä sotapelejä, ja sitten kun oli siellä tankeissa ja samalla ne ruutu edessä ja näin, niin ne vaan yhtä kylmästi sitten tappaa ihmisiä sitä kautta, kun on kouliintunut tämmöiseen ajatteluun. Mutta et ehkä tämä olisi, jos ajatellaan tätä lausetta, niin tämä on iso, koko maapalloa koskeva vaara tänä päivänä. Ne löytyy tähän ajankohtaisuuteen. Niin. Ihmeesti aina, kun uusi ajankohta tulee, niin tuolta löytyy sitten. Niin, ja sitten tämä on vielä niin kuin, se on yhä tehokkaampaa niin kuin internetin kautta. Kaikenlaiset rikolliset ja perverset ihmiset löytää toisensa ja voimistaa toisensa. Ennen ei löytänyt, ne oli yksinään tuolla jossakin. Mä oon kirjoittanut ja puhunutkin jo siitä, että minkä takia kaikki tämä peliteollisuus on kaikki niin kuin tämmöisen sodankäynnin ja väkivallan kyllästämää. Että miksei tehdä tavallaan niin kuin positiivisia kehittäviä pelejä, jotka kehittäisi ihmistä, eikä niin kuin, raaistaa sitä. Mä en ole saanut siihen vastausta mistään. Ehkä siinä on se myy, mikä myy. Niin. Mutta se on hirvittävä asia se, että se mikä myy, niin on just se kaikkein alhaisin. Niin. Okei, mennään eteenpäin. Tulee ratkaisua siihen, että miten pääsemme tästä myönteisesti eteenpäin. Pyytäkää, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen pyytävä saa ja jokainen etsivä löytää. Ja jokaiselle, joka kolkuttaa, avataan. Eli tässä on tämmöinen hyvin, hyvin positiivinen lupaus, jonka jumalallinen mestari tässä antaa. Samantyyppisen lupauksen antaa Krishna Bhagavad Gitassa ja Rama Ramayanassa. Kaikki valaistuneet mestarit voimistaa meissä uskoa siihen, että kun me lähdemme etsimään totuutta ja rakkautta ja vapautusta, niin me myöskin tulemme saamaan sitä, mitä me etsimme. Tietysti se vaatii kärsivällisyyttä ja innostuneisuutta, että ylläpitää sitä etsintää koko elämänsä läpi. Tahvi, pieni breikki. Joo. Ihan hetki, pieni breikki sitten. Siellä siitä, että miksi te ette ollut kuuntelemassa, mutta ei helmiä sijoille. No niin, voi jatkua. Mutta tuli mieleen siitä, että kerran Amma lähetti yhden munkin puhumaan Intiassa ja sitten siellä ei ollut juuri ketään kuuntelemassa, mutta Amma sanoi, että sun olisi pitänyt ehdottomasti niin puhua, että siellä oli lukemattomissa kodeissa ihmiset odotti, kun siellä oli sitten kovaääniset, että ne kuunteli siellä, vaikka ne ei ollut näkyvillä. Ja sitten niin kuin Amma sanoi sitä, että eihän, että siinä ei ole kyse sitä määrästä. Niin. Että sun pitää aina, jos mestari lähettää sut puhumaan, niin sun pitää mennä ja sun pitää puhua riippumatta siitä. Joskus on paljon, joskus on vähän. Mm. Mutta se on silti aina tärkeää. Mm. Kylläkin tässä istui aikaisemmalla luojalla sanat, kun
puhuttiin tästä Santiago-koulusta, että hänellä oli yksi kesä, oli, ei käynyt juuri ketään, ja hänellä kävi vain yksi ainoa ihminen, jolla tietyllä tunnilla, että hän koitti sen tehdä niin hyvin kuin hän ikinä pystyi. Joo. Ja sitten pikkuhiljaa se yksi, niin se toi toisen ihmisen, ja sitten tuli lisää, ja lopulta se sali oli täynnä, mutta meitä myös koetellaan näissä, että joskus se voi olla vain yksi tietysti, ja kaksi. Niin. Mä kerron sinulle ihan niin hauskan esimerkin Tuomas Messosta. Mä sattuin käymään, mä oon käynyt siellä monta vuotta, niin siellä istui aina yksi rouva. Mä usein satun istumaan hänen viereensä sitten. Hänellä oli aina niin kuin kimppuruusuja mukana. Joo. Niin aina sitten kun messu päättyi, niin aina antoi yhden ruusun. Tai ei koskaan puhunut yhtään mitään. Mä yritin puhua hänen kanssaan. Ja hän ei puhunut mitään. Hän oli tehnyt itselleen hiljaisuuslupauksen. Ja meni ainakin 5 vuotta tai 6 vuotta. Ja aina hän toi sen ruusun ja antoi messun jälkeen. Ja sitten kerran hän rupesi puhumaan. Että hän tykkäsi, että nyt se on niin kuin loppu. Mä en ole koskaan enää kokenut mitään vastaavaa. Se oli jotenkin hyvin jännä kokemus mulle. Varmasti. Mutta menen takaisin tähän teemaan. Pyytäkää, niin teille annetaan. Niin tässä on varmasti kysymys tästä totuuden etsimisestä. Intian filosofian mukaan me eletään maajassa, eli harhassa, joka aikaan saa sen, että meidän aistimme ja mielemme toimivat sillä tavalla, että kaikkialla läsnä oleva Jumala jää meiltä näkemättä ja kokematta. Ja siitä johtuu meidän kärsimyksemme ja turhautumisemme ja täyttymyksen tunteemme. Äiti Amma esimerkiksi sanoo, että me ollaan niin kuin U-kirjaimia, että meissä on tämmöinen tyhjyyden tunne sydämessä. Vaikka meillä olisi kuinka paljon kaikkea menestystä ja varallisuutta ja muuta, niin silti menestyneimmilläkin ihmisillä on sellainen tunne, että jotakin puuttuu. Ja se, mikä se joku on, on se Jumala tai jumalallinen. Ja se on se, mitä me pohjimmiltaan kaikki haemme. Ja tässä Jeesus antaa lupauksen siitä, että kun vaan jatkaa sitä etsimistä, niin pikkuhiljaa ovi avataan meille. Se ei välttämättä ole sellainen, että kerran koputtaa ja sitten ovi avataan heti sisään, vaan että se on pitkä prosessi yleensä. Mutta se vaatii kärsivällisyyttä ja se vaatii innostuneisuutta. Tämä on äiti Amman määritelmä kaikille menestykselle. Voidakseen menestyä missä hyvänsä asiassa, niin pitää olla kärsivällisyyttä ja innostusta. Hän sanoi, että nuorilla ihmisillä on usein innostusta, mutta heillä ei ole kärsivällisyyttä. Ja vanhoilla ihmisillä on kärsivällisyyttä, mutta heillä ei ole enää innostusta. Koettaa säilyttää ne. Jos ajatellaan ketä hyvänsä menestynyttä taiteilijaa tai tiedemiestä, niin hän on säilyttänyt itsessään tämän kärsivällisyyden ja innostuksen siihen omaan alaansa ja alueeseensa. Sen takia hän siinä jatkuvasti kehittyy. Mä lisäsin tuohon vielä uteliaisuuden. Joo, kyllä. Se itse asiassa kuuluu siihen innostuneisuuteen, että se on tavallaan sen osa-alue. Että sä oot utelias, sä oot innostunut, sä haluat koko ajan tietää lisää, sä haluat koko ajan oppia lisää. Esimerkiksi Einstein kuoli vuoteellaan, hänet vietiin sairaalaan ja sitten hän kuoli, niin sieltä sängyltä löytyi tämmöisiä papereita, joissa hän oli yrittänyt ratkaista yhtenäisyysteoriaa viimeisenä elintunteinaan. Mutta se kuvaa sitä, että on intohimo siihen omaan alueeseensa. Ja totta kai hänellä oli kärsivällisyys ja innostuneisuus. Mutta se pätee meihin kaikkiin. Eli että emme koskaan lopeta etsimistä. Ammalla on tämä yksi esimerkki, jota hän aina toistaa uudelleen ja uudelleen. Edisonista, joka halusi keksiä sähkölampun. Niin hän kokeili erilaisia materiaaleja, että mikä materiaali aikaansaa semmoisen vastuksen, että sähkö muuttuu sitten valoksi. Ja 2000 eri materiaalia hän oli kokeillut. Ja aina hän epäonnistui. Sitten pöydällä oli joku materiaali. Oliko siinä joku
Onko se Wolframi vai mikä se? Joku Wolframi tai mikä se oli, mutta se oli sattumalta siinä. Ja sitten hän laittoi sen siihen ja sitten yhtäkkiä pim, se valo syttyi. Lehtimiehet kysyi sitten, että miltä tuntui epäonnistua 2000 kertaa. Ja hän sanoi, että en minä epäonnistunut 2000 kertaa, vaan minun onnistumisessa oli 2000 askelta. Mm-hmm. Eli tässä juuri tämä pyytäkää niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Eli hän yritti, hän epäonnistui uudelleen, mutta koskaan hän ei koskaan antanut periksi. Siitä tulee armon elementti. Eli äiti Ammakin korostaa aina tätä armon elementtiä, että ihminen yrittää, oppilas yrittää ja sitten Jumalan armo tulee. Mutta se armo ei tule laiskalle. Joku makaa sitten siellä riippumatossa ja sanoo, että no Jumala hoida hommat. Mm. Mutta se ei toimi näin, vaan että ihmisen pitää tehdä se oma osuus. Mm. Pitää itse ponnistella. Tässä oli hyvä, hyvä tarina. Oli, oikein hyvä. Sitten oli toinen hyvä tarina, oli metsäpalo. Ja siellä metsän eläimet kärventyivät, niin pikkulintu sitten halusi pelastaa niitä ja hän aina lensi järvelle ja haki yhden tipan vettä ja sitten pudotti sen sinne metsäpaloon ja taas haki uuden tipan ja kotka katseli sitä hommaa ja sanoi, että ei kuule, ei tuosta tule mitään, ettei tuossa mitään hyötyä. Mutta tämä pikkulintu vaan jatkoi sitä lentämistä, sillä jo siivetkin ihan kärventyi ja muuta, mutta se vaan lensi ja haki niitä tippoja. Sitten Indra, joka on sateenjumala, niin se näki sen ja sillä tuli ihan kyynel silmään siitä, kun se näki, että se pieni lintu vaan lentää ja hakee niitä tippoja. Ja se tuli niin suuri myötätunto, että se antoi rankkasateen sataa ja sen loppui siihen se metsäpalo. Mutta ilman sitä pikkulintua ei olisi tullut sitä rankkasateen. Niin, tarvitaan esimerkkiä. Niin. Olet hyvä itse sinä ja me. Ja niin, ja se, niin. Se yrittäminen. Ja sitten se laukasi sen armon. Mutta jos yrittää vaan pahaa. Ei, mutta tässähän on kyse totuuden etsimisestä. Ai niin. Niin. Eli toisin sanoen, me etsimme totuutta, me etsimme Jumalaa, me etsimme valaistuneisuutta. Me yritämme ja me epäonnistumme. Ja sitten taas me yritetään, niin Jumalan armo tulee, että voi herralle tulla, kun sä oot voinut vaan yrittää. Eikä sitä tule yhtään. Taas se epäonnistuu, taas se yrittää. Siinä se on se idea. Se on se. Milla, niin, Jumala myötätunto. Miten kauan pitää yrittää? Jumala, sitähän joku sanoi, että kuinka kertaa piti antaa anteeksi. Eikö se ollut 7? Se sanoi, että 7 kertaa, kun ja sitten 70 Jeesus sanoi, 7. Että 70 kertaa 7. Niin, vai miten se kuulee? Niin, se oli aivan mieletön se luku. Joo. Eli tästä on kysymys. Aina vaan yritetään ja etsitään ja kolkutetaan ja ei ole muuta mahdollisuutta. Mutta tätä se ymmärtääkseni tarkoittaa. Ei kai kukaan teistä anna pojalleen kiveä, kun hän pyytää leipää, tai käärmettä, kun hän pyytää kalaa. Jos kerran te pahat ihmiset osaatte antaa lapsillenne kaikenlaista hyvää, niin paljon ennemmin teidän taivaallinen isänne antaa hyvää niille, jotka sitä häneltä pyytävät. Tässä tulee tämä isä- ja lapsisuhde. Me olemme kaikki lapsia Jumalan edessä, mutta myöskin mestareiden edessä. Äiti Ammahan kutsuu aina meitä lapsikseen, pojikseen ja tyttärikseen. Koska me ollaan sielullisesti, me ollaan lapsia. Ammakin on mua vain 9 päivää vanhempi, mutta kyllä mä oon lapsi Amman edessä. Ja sitten Amma myös sanoi näin, että tämä sisäinen lapsi on Jumala teissä. Koska siinä on se lapsen kaltainen viattomuus, vilpittömyys, tietynlainen niin kuin pyyteettömyys ja vapaus näistä 7 kuoleman synnistä. Niin se on se sisäinen lapsi, se on se puhdas lapsi. Se on se Jumala meissä tai jumalallisuus meissä. Mutta sellaisten mestareiden edessä kuin Jeesus, Buddha, Krishna, äiti Amma, Franciscus Assisilainen,
ylipäätään pyhimysten edessä, niin kyllähän me ollaan lapsia. Ja tullaan lapsen kaltaisiksi mestareiden edessä. Toista tulee vaan mieleen se, että sitä väitetään ja on tutkittukin, että jokaisessa ihmisessä on sisällä vanhuus, aikuinen ja lapsi. Mäkin joudun kerran tutkittavaksi, että kuinka pieni se tai suuri se mun lapsi ja aikuinen ja vanhuus minussa on. Se oli hyvin jännä tulos sitten mulle, mutta ennenpä nyt haluaisin kertoa, mutta se, että se on jännä asia, että onpa lapsi sitten, onpa ihminen sitten pieni tai vanhus tai aikuinen, niin hänellä on sisäisyydessään nämä kolme. Kyllä, se on totta. Kolme minuuttia tavallaan. Kyllä. Ja se pitää paikkansa. Niin tavallaan niin kuin tilanteesta riippuen, että se sisäinen lapsi edustaa sitä viattomuutta. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti aikuinen edustaa sitä sellaista kypsyyttä ja vastuullisuutta ja sitten se vanhus tietysti edustaa sitä viisautta meissä. Joo. Tommi Helsten puhuu itse siitä, kun hän joutui tavallaan alkoholisti isän kodissa niin kuin ihan pienestä lapsesta, pienenä lapsena olemaan perheen ainoa aikuinen. Joo, niin se oli hänelle tavallaan kova paikka. Sitten hän tavallaan koko loppuikänsä pyrkinyt sitten tavallaan niin kuin terapoimaan itsensä uudestaan lapseksi. Niin, aivan. Lapseksi. Erilaisissa kohtaloissa niin kyllä. Ihminen joutuu kohtaamaan nämä kolme. Kyllä. Mutta sitten tämä tulee vähän erilaiseen rooliin, tämä olla lapsi Jumalan edessä tai pyhimyksen edessä. Siinä ei tule se väärin kohdeltu lapsi, vaan tässä tarkoitetaan sitä vietonta lasta. Sitä puhtautta meissä. Joo. Että tässä tietysti puhutaan aina paljon tästä Jumalasta isänä, mutta Intian traditiossa puhutaan paljon Jumalasta myös äitinä. Mm-hmm. Esimerkiksi äiti Amma sitten edustaa tietysti sitä aspektia, että se voi olla jumalallinen isä, mutta se voi olla jotenkin jumalainen äiti. Entäs sitten tämä kristikunnan Jumala, niin kuin minulla on ollut ainakin tähän asti, niin mikä, onko ne kaikki niin kuin yhtä? Joo, kyllä. Mä muistan, kun yksi pikkutyttö Amerikassa kysyi Ammalta, että jos Amma on jumalallinen äiti, niin missä se jumalallinen isä on? Niin sitten Amma katsoi sitä tosi herttäisesti ja sanoi, että se on jumalallisen äidin sisällä. Koska se Jumala kattaa maailmat. Se on isä ja äiti ja se on niiden tuolla puolella, koska se on kaikki. Mutta siis kyllähän yleisesti ihan puhutaan esimerkiksi luontoäiti ja maa-äiti. Että koska äiti on se, joka antaa kaiken ja imettää, niin silloinhan maa-äiti, hän antaa meille kaiken ravinnon. Tuossa oli just hirveän hyvä dokumentti, varmaan uusinta, niin Albert Schweitzerista. Sitten siinä kerrottiin siitä, miten hän oli siellä Gabonin joella jossakin vaiheessa, kun hän oli siellä ollut lääkärinä jo pitkään. Niin. Meni veneellä siellä ja näki virtahevot ja kaikki eläimet siellä, niin hän sai sellaisen suuren luontoelämyksen. Ja sitten totesi, että kaikkien hyveiden taustalla on kunnioitus elämään. Niin, kyllä. Että hän oli niinku saanut sen niinku vahvana elämyksenä, kun oli nähnyt niin hirveästi rikasta, vilkasta elämää ympärillään. Että se elämän kunnioitus hänen mielestä on niinku kaikkien hyveiden äiti tavallaan. Takana. Joo, kyllä. Niin se on kauniisti sanottu. Se oli mulle koskettava toteamus. Niin luonnon kansoilla hän on tämä ymmärrys, että nähdään Jumalan luonnossa. Joo. Ja kunnioitetaan. Ja sitten jos otetaan jotain, niin pyydetään lupa. Joo. Ja sitten otetaan vaan sen verran, kun tarvitaan, ja sitten kiitetään sitä. Joo. Siitä on meillä tietysti paljon oppimista. Joo. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heille. Tässä on laki ja profeetat. No, tämä laki tarkoittaa Intian filosofisen Dharman lakia. Dharman lait ovat Jumalan luomia lainalaisuuksia, joihin elämä perustuu.
Ja tämähän on se lauselma, että kun on ollut tämä uskontojen tämmöinen yhteinen komitea, joka on etsinyt niitä eettisiä tekijöitä, jotka löytyy eri uskonnoista, niin tämä on se, joka löytyy kaikista uskonnoista. Että se, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heille. Tämä on myös yksilön laki. Peace Pilgrim, joka oli tämmöinen amerikkalainen pyhimys, joka eli hän kuoli 84 muistaakseni. Hän oli tämmöinen kävelevä pyhimys. Hän käveli ympäri Yhdysvaltoja ja puhui sisäisesti ja ulkoisesta rauhasta. Hän oli valaistunut. Ja hän lähti omalle henkiselle tielle tästä laista. Että hän ryhtyi toteuttamaan tätä käytännössä. Hän teki aina toiselle ihmiselle sen, minkä hän halusi, että hänelle tehdään. Hän sanoi, että kun hän ryhtyi tätä, hän kutsui sitä kultaiseksi laiksi. Kun hän sovelsi tämän käytäntöön, niin sen jälkeen hänellä alettiin askel kerrallaan avaamaan aina uusia kultaisia ohjeita. Ja kun hän näitä noudatti, niin sitten se johti siihen, että hän yhtenä aamuna heräsi ja sanoi, että hän yhtäkkiä tiesi, että hänen ei tarvitsisi enää koskaan poistua rauhantilasta. Hän on löytänyt sen valaistumisen. Ja sitten hän käveli ympäri Yhdysvaltoja seuraavat 30 vuotta. Eikä hän oli semmoinen sääntö itselle, että hän ei syö, mutta kun silloin jos joku tarjoaa hänelle ruokaa ja hän ei kysy koskaan ruokaa, vaan jonkun täytyy kysyä, että oot sä syönyt ja saaks mä tarjota sulle ruokaa. Näin hän eli 30 vuotta. Ja hänellä ei ollut mitään muuta omaisuutta kuin vaatteet ja kampa ja peili ja hammasharja. Siinä oli terveydenhoito itsellä ja Jumalalla. Niin. Hän oli täydellinen usko Jumalaan. Niin. Kun äiti Amma sanoi, että täydellinen usko Jumalaan on jo valaistuminen. Mm. Hän luotti koko ajan siihen, että Jumala hoitaa kaiken ja Jumala hoiti kaiken. Mutta kellä on semmoinen usko, mutta kellä on niin kova aika usko, paljon. Että lähtee hammasharja taskussa kävelemään niin 30 vuodeksi. Mutta usko oli voimakas. Mutta tämä, jos mennään takaisin tähän lakiin, niin tässähän olisi tämmöinen todella upea eettinen ohje meille. Koittaa muistaa tänään illalla ja huomenna, kun kohdataan muita ihmisiä, että miettii, että miten mä haluaisin, että mua kohdeltaisi. Ja sitten kohdella niitä vastaan tulevia ihmisiä sillä tavalla. Mm. On ne sitten hississä vieraita ihmisiä tai tuolla liikenteessä tai kaupassa tai bussissa, niin kohdella niitä toisia ihmisiä sillä lailla. Mitä tapahtuu sitten? Se on mielenkiintoista. Saanko mä kertoa? Ole hyvä. Helsingin kaupunginkirjastossa niin eräs nuori herra avasi vanhalle naiselle, rouvalle, paljonkin, oveen. Niin tämäpä sanoikin, älä teeskentele. Taikka se mies tosiaan oli kumartanut, niin kuin, että olkaa hyvä, jotenkin niin. Niin erittäin kohteliasti. Niin hän vastasi niin, että ei tarvitse teeskennellä tai jotenkin näin. Niin. Se oli sitten aika ikävä. Olihan se vielä. Että toinen oli niin kohtelias, että toinen vastasi niin jotenkin. Pinnallisesti vastasi. Jotkut kantaa niin paljon sitä kielteisyyttä sisällään, että heidän täytyy sitä purkaa. Oi, mua ihan naurattaa, miten voi olla ihminen siis niin kuin negatiivinen. Mm. Jos toinen auttaa hississä tai jossain, niin katsoo, että ei mua ennenkään ole, mitä sinä turhaan teeskentelet. Tässä sanotaankin seuraavaksi näin, että menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja laveaa tietä, mutta se vie kadotukseen. Miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään, ja vain harvat löytävät sen. Jos ajatellaan näin, että tätä laveaa tietä, niin jos ajatellaan, että ihminen kokee vapaudeksi sen, että kaikki on mulle mahdollista, ja mä voin tehdä ihan mitä tahansa. Tietysti näin tästä näkökulmasta ajateltu ne vaihtoehtoja on enemmän, ja se on se lavea portti. Ihminen katsoo, että mä voin käyttää päihteitä, mä voin polttaa tupakkaa, mä voin syödä lihaa ja mä voin
rikkoa liikennesääntöjä ja niin edelleen ja niin edelleen, niin vaihtoehto on tietysti enemmän, mutta sehän ei johda vapauteen. Vaan paradoksaalisesti niin vapauteen johtaa se, että ihminen rajoittaa niitä vaihtoehtoja. Rajoittaa ne hyvyyteen, esimerkiksi terveelliseen elämäntapaan. Vaihtoehdot kyllä vähenee, mutta sisäinen vapauden tunne avartuu. Mulla on muistu tässä mieleen Martti Siiralan kirjasta semmoinen toteamus. Sen kirjan nimi oli Peruskatsomustyön merkityksestä lääketieteessä. Hän oli tutkinut niin kuin sairaalamiljöitä. Et siellä ne apuhoitajat, ja ketkä niin, mutta kaikkien alimmalla hierarkiatasolla siellä sairaalassa, niillä on niin kuin eniten aikaa näille potilaille. Joo. Ja ne pystyy solmimaan niin kuin inhimillisen kontaktin näihin potilaisiin. Kun taas niin kuin ylihoitajat ja lääkärit on hyvin kiireisiä, ne ei ollenkaan ehkä tunne potilaita ja kohtelee niitä tylysti ja niin poispäin, niin hän puhuu hirveän lämpimästi siitä, että ne ketkä on siellä tavallaan kaikkein pahnan pohjimmaisia siellä hierarkiassa, sairaalahierarkiassa, niin niitä potilaat usein rakastaa eniten. Varmasti näin. Aika hurjaa. Varmasti näin on. Siinä tarkoittaa myös sitä, että heidän tekemään työtä pitäisi arvostaa. Kyllä, joo. Mutta mennään tähän opetuksen paradoksaalisuuteen. Mä muistan, kun Bhagavad Gitassakin jotkut on kritisoinut sitä, että Krishna antaa ristiriitaisilta kuulostavia ohjeita. Ja, mutta se on tyypillistä henkisille mestareille se, että monet opetukset kuulostaa paradokseilta, koska monet totuudet on paradokseja. Muistan Eri Frommin kirjassa Rakastamisen vaikea taito, niin hän toi esille sen, että länsimainen ajattelu ja filosofia perustuu Aristoteleen logiikkaan, jonka peruslähtökohta on ihan näin yksinkertainen, että plus A tai plus 1 ei voi olla miinus 1 tai plus A ei voi olla miinus A. Se on vastakohdan poissulkeva logiikka. Mutta tämä johtaa mustavalkoisen ajattelun. Jos sä sijoitat sen plus A, se on kristinusko, silloin hinduismi vaikka on miinus A, niin silloin jos kristinusko on totta, niin silloin hindulaisuus on pakanutta. Tai joku on islamilainen, se ajattelee, että islam on totta, niin silloin kristinusko on valhetta tai paholaisesta. Eli siis tämä Aristoteleen logiikkaa, niin se johtaa mustavalkoiseen maailmankuvaan. Tai joku ateisti ajattelee, että koska materialismi on totta, niin silloin kaikki maailmanuskonnot on valhetta. Mutta sitten intialainen ajattelu pohjautuu paradoksaaliseen logiikkaan, jonka mukaan plus yksi tai plus A voi olla ja on miinus A. Ja se taas kuvataan esimerkiksi, ja Jerry Fromm sanoi, että luonnonlait on paradoksaalisia. Koska ajattelu ajattelee, että yö on musta ja päivä on valkoinen. Mutta sitten kun sä lähdet tarkkailemaan, miten yö vaihtuu päiväksi, niin siinä ei ole mitään kohtaa, että tossa se vaihtuu päiväksi. Vaan se on liukuma. Yö liukuu, se vaalenee hitaasti, sitten se tulee kirkkaaksi ja sitten illalla taas se hitaasti liukuu pimeyteen. Eli luonnonlaissa ei ole olemassa tällaista, että tuossa on musta ja tuossa on valkoinen, vaan luonnonlait on liukumoita. Ne sisältyy toisiinsa. Pimeydessä on aina vähän valoa ja valossa on aina pikkasen pimeyttä. Yksi runo on juuri kuin sinun runosi netistä. Niin. Juuri tuosta valosta. Joo. Sä oot kirjoittanut runosi. Kyllä. mutta että ajattelu ja luonto noudattaa vähän eri lainalaisuuksia. Eli meidän ajattelu, kielikuvat on sellaisia, että meillä on musta ja meillä on valkoinen ja meillä on ateismi ja meillä on henkisyys ja niin edelleen. Mutta luonto, todellisuus on toisenlainen. Ja tämä on hyvä ottaa huomioon ja monet henkiset opettajat sanoo paradoksaalisia asioita, koska totuudesta voidaan yhtä hyvin sanoa, että totuus on tyhjä. Niistä voidaan sanoa, että se on täysi. Ja kumpikin on totta. Mm-hmm. Koska esimerkiksi joogafilosofiassa sanotaan, että
joogaan mielenliikkeiden lakkaamista. Eli se tarkoittaa, että kun se mieli on tyhjä, niin silloin totuus koetaan. Ja joku asiantuntematon voi luulla, että se on siis tyhjyyttä. Niin silloin mestarit sanoo, että juu, mutta se tyhjyys on täynnä. Se on täynnä rakkautta, se on täynnä onnellisuutta. Eli se on, sitä voidaan ilmaista, sitä totuutta, niin vain paradoksaalisilla termeillä se on yhtä aikaa tyhjä ja yhtä aikaa täysin. Tässä tullaan varmaan myös niin kuin tietoisuuden probleemiin tai kysymykseen. Et meillä on, meillä on tavallaan niin kuin, tällainen korkeampi tajunta, syvä tajunta, ehkä tämmöinen meditaatiotajunta tai rukoustajunta, mikä se onkaan. Niin sitten meillä on unitajunta, sitten meillä on tämä arkitajunnan taso ja näin poispäin. Niin se, mihin me keskitymme, fokusoimme, se tuo meille sen tajunnan, mikä on tullakseen. Ja mä tunnen yhden unitutkijan esimerkiksi, niin hän toteaa Olavi Moilanen, että totuus on oikeastaan unissa ja tarinoissa, mikä kuulostaa alun pitää niin kuin ihan hullulta, että unissa ja tarinoissa olisi niin kuin joku syvempi totuus. Mutta sitten kun hän on tutkinut Harvardia myöten sitä asiaa, niin sepä onkin niin kuin jännä asia, että siellä on todella paljon totuutta. On totta kai. Ja myöskin niin kuin, jungilaisessa filosofiassa kanssa niin kuin, on myöskin tämä syvä prinsiippi. On joo, siis totta kai unet ja tarinat, niin ne kertoo siitä alitajunnasta jotakin. Mutta mä menen takaisin tähän varsinaiseen teemaan, eli tähän tämän opetuksen niin kuin paradoksaalisuuteen ja siihen, että syviä totuuksia voidaan vain ilmaista käyttämällä samaan aikaan vastakohtaisia termejä. Koska niin kuin joogassa sanotaan, että jooga on mielenliikkeiden lakkaamista, niin se tarkoittaa sitä, että sen tajunnan sisältö, ne ajatukset ja ne tunnetilat, siellä voi olla vihaa, mustasukkaisuutta, kateutta, on kyse näiden poissaolosta. Eli siinä mielessä on tyhjä. Mutta sitten taas joku ihminen, tosiaan joka ei tunne sitä, niin se ajattelee, että aha, totuus on siis tyhjä, eli ei mitään. Mutta se ei olekaan sitä, vaan se onkin täynnä rakkautta. Ja se on täynnä autuuden kokemusta ja onnellisuuden kokemusta. Eli se, koska se riippuu siitä näkökulmasta. Se on tyhjä kielteisyydestä, mutta se on täynnä myönteisyyttä. Taas breikki. Se sanoo rakkaus. No niin. Se on autoa. Koska minä rakastan koko ajan. Mä rakastan nyt jo noita kukkia ja teitä ja kaikkea. Mm. Rakkaus on todellakin. Ihmiset on tottuneet ja ilmaisemaan kielteisiä asioita kuin myönteisiä asioita. Mikä siinä on? Ihmisissä on niin paljon kielteisyyttä ja negatiivisuutta, heidän täytyy purkaa sitä. Se täytyy puhdistaa pois ensin, että se myönteisyys pääsee sieltä esiin. Niin, en minä sen parempi ole ja myönteisempi ja rakastavampi kuin tavallinen ihminen, mutta se on tullut just äidiltä. Hänen nämä kaikki on oikeastaan niin kuin äidin niin kuin opetuksia, myös, mutta kun sinä mitä opetat. Mm-hmm. Että sieltä se on tullut rakkaus, armo ja kaikki tämä, että tehkää, niin kuin soitatte itsellenne, ihan kaikki. Tuohon ihan pieneen kohtaan mä aina tartun, kun sä sanoit, että jota sinä opetat, niin mun oma asennoituminen on siitä huolimatta, kun mä vedän tämmöistä opintopiiriä, on se, että mä en opeta mitään. Vaikka se saattaa kuulostaa siltä, mä aina koen sen, että se opetus tulee korkeimmat voimat näitä pyhimyksiltä. Ja sitten mä vaan opiskelen näitä asioita ja mä sitten jaan tämän opiskeluni oppilastovereitteni kanssa. Mutta vaikka mä oon koettanut sanoa näin monta vuotta, niin se on mennyt hirveän huonosti perille. Mutta se on toinen asia. Mutta tästä päästäänkin erinomaisen hyvin tähän seuraavaan teemaan. Varokaa vääriä profeettoja. Ne tulevat luoksenne lampaiden vaatteissa, mutta sisältä he ovat raatelevia susia. Hedelmistä te heidät tunnette. Eihän orjan tappuroista koota rypäleitä eikä ohdakkeista viikunoita. Hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, huono puu kelvottomia hedelmiä. Eli hyvä puu tunnetaan hyvistä hedelmistä. Monta kertaa
ihmiset kysyy, että mistä tunnistaa valaistuneen mestarin? No sen, sillä mä usein viittaan juuri tähän Raamatun kohtaan, että hedelmistään hyvä puu tunnetaan. Ajatellaan vaikka äiti ammaa, niin kuinka hän on aloittanut, hänellä on yli 200 hyväntekeväisyyslaitosta ja hän joka vuosi aina aloittaa uusia hyväntekeväisyysprojekteja. Eli hän ei ainoastaan puhu, vaan hän tekee koko ajan. Hänellä on yli 50 koulua lapsille ja 5 yliopistoa ja hän antaa leskinaisille eläkkeitä 10 000 ja hän pyrkii rakentaa 100 000 taloa köyhille ihmisille, kodittomille ja niin edelleen. Eli että hän tekee koko ajan jotakin. Eli siitä tunnistaa aidon mestarin. Mutta sitten Intian filosofian mukaan meillä tämä Kali Yuga, eli pimeyden aikakautta. Ja pimeyden aikakaudella on paljon juuri näitä vääriä profeettoja tai vääriä guruja. Ja siinä merkityksessä usein sanotaan, että jos joku julistaa olevansa valaistunut mestari, niin siinä kannattaa olla silloin varovainen. Meillä on esimerkiksi, kun me ollaan vedetty siellä Helsingin yliopistolla nyt jo 20 vuotta Forum Humanumin luentosarjaa, niin mä sanoin aina siellä, että ei oteta ketään, joka väittää olevansa valaistunut. Että jos ihminen ei esitä tämmöistä väitettä, vaan esimerkiksi sanoo, että on epätäydellinen ihminen, niin silloin tilanne on paljon luotettavampi, koska kaikkihan me ollaan epätäydellisiä. Ja silloin tiedetään ainakin, missä seistään. Mutta sitten on meillä siellä ollut ainakin yksi luennoissa, joka väitti olevansa valaistunut. Ja suomalainen. Ei vaan Suomessa asuva henkilö, mutta ei ole suomalainen. Mutta mä silloin sanoin, että ei oteta häntä, että mä en usko, että hän on valaistunut. Ja sitten joku sanoi, että sä oot ennakkoluulinen talvi. Mä sanoin, että hyvä, otetaan. Mä olin itse isäntänä. Ja sitten kyllä kysyikin hänet, että miten sä valaistuit ja kerran, mikä sun kokemus oli ja niin edelleen. Ja kun hän kertoi sen, niin mä vakuutuin siitä, että hän ei ollut valaistunut. Mutta mä oon tavannut paljon tämmöisiä sekä kansainvälisiä että kotimaisia profeetta, jotka väittää olevansa valaistuneita, eivätkä ole. Minusta tuntuu, että jos on valaistunut, niin varmaan ei tarvitse sanoa sitä ääneen. Eikö niin, että jos ihminen sanoo, että mä oon valaistunut, niin minusta heti alkaa, että mä en ainakaan luota. Tuskin ammakaan kenellekään sanoo, että hän on valaistunut. Koskaan ole sanonut sellainen. No kyllähän joskus. Tai onko hän sanonut, kun muut ihmiset on vaan niin tullut sen luot sitten, että siksi, että ne on aistunut, että kyllä. Se ei ole ihan tavallinen. Siis esimerkiksi Jogananda sanoi näin, että kyllä mestari voi joskus tuoda sen ilmi, mutta se ei toitota sitä niin koko ajan, niin kuin kipeä sormi, että mun peukalo on kipeä. Katsokaa, mun haava peukalo. Ja niin kuin Amma sanoi esimerkiksi, että vaikka maan presidentti ei kulje ympäri maata sanomaan, että mä oon muuten tämän maan presidentti, koska kaikki tietää, että hän on. Mutta voihan joskus sanoa, jos kysyy, että hei, mutta ootko sä muuten tämän maan presidentti? Olen, joo. Jos on sellainen poikkeuksellinen tilanne, että joku, niin kuin Kekkonenkin kulki joskus hiihtämässä, niin voihan se olla. Kyllä joskus kävi niin, että joku mökinukko sanoi, että ootko siellä Kekkonen? Sitten sanoit, no oon minä. Mutta et on mahdollista. Mäkin olen Ammalta kysynyt silloin, kun mä tein TV-haastattelua, että oliko hän, valaistuiko hän, kun hän tai kehittyykö hän, kun hän teki henkisiä harjoituksia ja hyviä tekoja nuorena. Ja Amma sanoi, että Amma oli täydellinen jo, kun Amma syntyi. Okay. Amma teki henkisiä harjoituksia ja hyviä tekoja vain asettaakseen esimerkin tuleville oppilaille. Okay. Voi sanoa. Voi joskus sanoa, mutta ei toitota sitä koko ajan. Voidaanko tässä kosketella sellaista asiaa kuin tällainen sairas narsismi? Tavallaan tässä narsismi ylipäätään. Narsismi ylipäätään. Se voi olla niin kuin aivan. Se on aivan sairaalaisuuteen saakka tämmöinen narsismi uralla kuin uralla. Kyllä. Johtuen guruissa tai valtionjohtajista tai ihan missä ammatissa hyvänsä, niin voi olla semmoinen, joka on niin, niin täynnä itteensä, että ei ole mitään rajaa. Joo. Ja siis mä luin just siitä kirjan ja psykologiaa
määrittää niin, että terve narsismi ja sitten sairas narsismi. Niin. Ja terve narsismi nähdään psykologiassa hyödylliseksi. Mm. Et se on niin kuin itsensä rakastamista ja itsetuntoa. Ja itsetuntoa ja sä pystyt näkemään itsensä hyviä ominaisuuksia. Ja pienessä lapsessahan näkyy narsismia. Sellaista vietonta narsismia. Niin on niin ihania. Niin on. Niin jo. Vaikka tossakin oli just mun siskon pojan tyttö, niin sitten just pari päivää sitten sanoi, että mulla on kaunis mekko. On tosi kaunis mekko. Niin on niin jo. Se on sitä niin kuin vietonta. Niin. Joo, joo. Niin. Mutta että sitten niin kuin sairasnarsismihan on oikeastaan sitä, että se menee usein psykopatian puolelle sitten. Niin, että on olemassa psykopaattiset narsistit. Niin. Mä luin siitä juuri kuvauksen, että jos sanotaan esimerkiksi äiti on siinä vaiheessa, kun lapsi on vaikka tarttunut imetystä ja vaippojen vaihtoa ja äiti on jättänyt ihan kerta kaikkiaan hoitamatta, niin silloin se lapsi itkee ja huutaa ja sitten se tulee se viha ja sitten lopulta se kylmettää tunteensa. Koska se on ainoa keino selvitä. Aivan. Ja silloin siitä se tulee se psykopaattinen narsismi. Että ei ole enää niitä tunteita, koska on joutunut niin pienenä kylmettä. Aivan. On hylätty niin pienenä. Tästä tulee mieleen nämä kauheat sotatilat ja siellä, miten lapset on ehkä joutunut aivan hirvittävän olosuuteen. Kuinka paljon siellä kasvaakaan tämmöistä sitten? Varmasti paljon. Mutta sitten on sanottu myöskin, siinä sanottiin tässä kirjassa, mitä mä luin, niin on sanottu, että 1900-luku tai tämä meidän aikakausi, tämmöinen niin kuin narsismin aikakausi, että se on tuottanut paljon narsistisia ihmisiä. Mutta sitten jos ajatellaan, että mennään askelta pidemmälle, niin mä oon ymmärtänyt näin, että valaistunut on henkilö, jolle ei ole narsismia enää ollenkaan. Niin. Ei tervettä narsismia eikä sairaalaista narsismia, koska mun mielestä narsismi on kuitenkin niin kuin egon ominaisuus. Ja mä näkisin näin, että kun tämäkin kirja, jonka mä luin, oli tämän Salomaan kirja, toipumisopas narsisteille ja narsisteiden uhreille. Mm-hmm. Siinä oli lähtökohta se, että narsismistakin voi lähteä toipumaan. Mm-hmm. Tai narsistin uhriasemassa voi lähteä toipumaan. Mm-hmm. Silloin mä näkisin, että sairaaloisesta narsismista joku toipuu terveeseen narsismiin. Ja terveestä narsismista mennään sitten tilaan, jossa narsismia ei enää ilmene. Ja se olisi siis valaistumista. Kaikilla on mahdollisuus. Niin. Yes. Niin. Mutta se on tietysti pitkä tie. Niin. Ja siinä mä näkisin sitten mestarin roolin, on se sitten Jeesus tai Buddha tai Amma tai kuka hyvänsä, tai omana aikanaan Franciscus Assisilainen, niin he auttaa oppilasta pääsemään siitä narsismista tai itsekyydestä, itsekeskeisyydestä eroon. Koska se on syvällinen, se on psykoterapia syvällisempi prosessi, missä mestari karsii oppilaasta niitä, sanotaan vaikka narsistisia luonteenpiirteitä pois. Niin, eihän se haittaisi, jos itsessään on niin kuin paha minun mielestä, mutta kun se liittyy aina siihen lähimmäiseen toiseen. Joo. Että siinähän narsismi justiinsa on niin kuin hyvin vaarallinen, koska se tuntee tarvetta, että sinun se on iskettävä se hänen paha. Niin. Niin. Koska se tulee siitä, että me ei olla... Niin eihän sitä muuten huomattaisi. Niin kuin äiti Amma sanoi, että meillä ei ole erillisiä saaria, vaan saman helminauhan helmiä. Niin. Me ihmisenä oleminen on elää vuorovaikutussuhteessa toisen ihmisen kanssa. Ja sen takia se paha olo, mikä meissä on, niin me aina projisoidaan se toiseen. Mutta samoin sitten, jos meistä tulee hyvyyttä, niin sekin me heijastetaan toiseen ihmiseen, se hyvyys. Niin. Narsismi ei pysy hänessä, hän haluaa sen toiseen. Se on, ja se on, ja usein siitä. Se on sitä, niin kun mä luin Iltalehdestä, oli artikkeli narsistisista päälliköistä työpaikoilla. Se oli yksi professori, puhui siitä, että niitä on paljon. Että moni työntekijä joutuu elämään narsistisen pomon alaisuudessa. Kamalaa. Jos ei sitä niin kuin ympäristö sitten mitenkään reagoi siihen. Niin. Se on, kun ne on usein taitavia sillä, että ylempiä ne imartelee ja mielinkielin. Ja sitten ne pitää paikkansa sillä lailla, että alempia ne taas
niin kuin terrorisoi. Jotkut tuomarit on kanssa kehittyneet tarkoista siinä, että minkälaisia narsit saattaa olla niin kuin oikeudessa. Saattaa olla määrättyjä tyyppejä, mitkä tehtailevat oikeudenkäyntejä. Kyllä. Aivan hirvittävässä määrin. Ja mäkin saatan tuntea muutaman semmoisen. Joo, siis tästä yksi suomalainen juristi kirjoitti narsismista kirjan sen takia, joo, koska oikeudessa on narsisteja tosi paljon. Mm. Esimerkiksi avioero oikeudenkäynnissä se toinen osapuoli saattaa olla narsisti. Ja sitten se haastaa sen takia sen toisen sinne oikeuteen, koska se on yksi keino nöyryyttää sitä toista osapuolta. Ja sitten käytetään lapsia siinä julmasti välikappaleen. Et oikeuden ihmiset joutuu narsistien kanssa paljon tekemisiin. He tykkää käyttää poliiseja ja oikeuslaitosta, koska ne on vallan välineitä. Koulussa olisi paljon korjattavaa, että tosiaan nuoria ja lapsia sillä tavalla niin kuin niitä valastaisi. Ja että kun se jää vasta sitten niin kuin myöhään, silloin on jo nämä mielentilan ongelmat tulleet. Ja yhteiskunta kärsii jokaisesta, niin tavallaan yksilö vaikuttaa. Ja sitten jos ne pääsee noin ikään johtavaan asemaan. Mutta se on tietysti se, että opettajan pitää itsensä olla valistunut ja sydämeltään sivistynyt. Just tänään puhuttiin siitä, että ei se tiedon määrä ole niin merkityksellistä, mutta se sydämen sivistys. Mm. Tietoa voi olla vähänkin, joku voi olla puusetta tai siivoaja tai bussikuljettaja, mutta jos on sydämeltään sivistynyt, niin se on se tärkeä asia. Se on sitä todellista sivistystä. Sieltä se lähtee. Ja, mutta hyvä, että sitten on tällaista. Tässä ehkä oli yksi tarnikoulun voima, että siellä oli esimerkiksi henkisesti vähän korkeatasoisempia opettajia. Osittain. Koska esimerkiksi mä harjoitin joogaa ja jotkut suhtautuivat siihen hirvittävän tuomitsevaisesti. Ja sitten kun mä olin TV:ssä töissä sen jälkeen, niin siihenkin suhdauttiin hirvittävän tuomitsevaisesti. Ennakkoluuloa. Antot on vähän kans tuomitsevia. On. Ne on kans vähän sellaisia, vain me. Besserwisserit, mikä nähtiin. Niin. Se on tämmöinen kompastuskivi mun mielestä. Mutta onhan tää joogakin vähän kompastuskivi. Minusta kaikissa näissä on nämä omat sudenkuopat. Miten niin? Joo. On siis, siis tietysti... Ja ammalaisuudessakin, me vain ne ammalaiset ja kaikki muut. Mutta tämä ei ole sitä oikein ymmärrettynä, koska joogan lähtökohta on se, että kaikki tiet vie samaan päämäärään. Ja amman lähtökohta on se, että uskonto on rakkautta. Kyllä. Ja jos se rakkaus ei ilmene niissä ihmissuhteissa, niin silloin ei toteuteta sitä, mistä on puhuttu. Kyllä. Joo, minä kallistun tälle kannalle, koska se tuntuu siltä, että ihminen voi ehkä tulla paremmaksi ja rakastaa myös lähimmäistä ja itseänsä ja kaikkea. Mm. Että tämä on niin kuin mahdollista. Kyllä. Ja se kristinuskon ydin on siinä, että Jumala on rakkaus, missä rakkaus siellä Jumala ja niin poispäin. Ja Dalai Lama sanoo myös, että hänen uskontonsa on lempeys ja kyllä, niin poispäin. Niin. Kaikki nämä oikein niin kuin fiksut uskonnolliset johtajat, niin ei ne itseään nosta hirveiden jalustalle, vaan ne puhuu siitä rakkauden ytimestä. Kyllä. Niin, mä en sano vielä tuosta ammasta, että mä arvostan hirveästi ammaa ja kaikkea muuta, mutta kyllä mä ajattelin, että kyllähän amman asramiskin on hirveän paljon sellaista, että kyllä se rakkaus on niistä oppilaista johonkin jäänyt matkan varrella. Kyllä se on hirveä tappelu ja taistelu. Mä viimeisen kerran, kun mä lähdin Intiasta, että mä en tule ikinä enää tänne takaisin. Varmaan mun on pakko mennä joskus, mutta kauhea tappelu, mitä ne siellä pitää. Aina ne varaa ne paikat. Ne varas kaikki paikat, että kun aamu pitää niitä lauluja, niin niillä oli vakivaraukset siellä niillä, jotka on se lähimpiä oppilaita, siis niitä valkopukuisia. Tiedätkö, jos joku meni istumaan sinne, ne heitti sieltä ne pois. Ja se tuli melkein syliin istumaan, se meni niiden paikalle. Siis se oli niin, että pitäkää amman, niin mä lähdin pois sieltä. Varmaan se kertoo jotain musta, niin mähän näen, niin varmaan just oli tuollainen tappelija. Tuo tämän asian esille kerran, kun siellä on ne kaksi koiraa, jotka on amman suosikkina, niin sanoi, että nämä koirat on oppinut näitä oppilaita monia
hyviä ominaisuuksia, mutta sitten myös näitä huonoja ominaisuuksia. Että ne oli laittanut sille tumballe, sille koiralle sellaisen alustan, missä se koira sai olla aina, kun siellä oli ne mantraharjoitukset. Niin sitten kerran yksi toinen koira oli mennyt sille, sen paikalle. Niin. Tiedätkö, mitä tämä tumpa tuli se pissi korvaan. Mikä tämä Amma itse kertoi tämän tarinan, sanoi, että se on oppinut näitä oppilaita tähän. No varmaan on. Mutta siis tämä pitää paikkansa ja kerran kun me oltiin Intian kiertoon, niin Amma antoi mulle mikrofonin ja sanoi, että Rissi puhui kohteliaisuudesta. Ja sitten mä puhun kaikkien näiden svamien ja muiden kuunnellessa, niin mä sanoin, että mä oon ollut 3 vuotta nyt täällä Assamissa. Ja Amma sanoi esimerkiksi, että jos sä jotakuta tervehdit ja se ei tervehdi sua, niin 3. kerran se alkaa ajatella, että munkin pitää tervehtiä tota, kun se tervehtii. Mä sanoin, että mä oon 3 vuotta tervehtynyt joitakin ja ne ei vieläkään tervehdi mua. No ei olekaan. Mutta ei siellä ole kuin yksi valaistunut, se on Amma. Mutta sitten Amma sanoi, että nostakaa käsi ylös ja vannokaa, että nyt te, jos te ette tervehdi jotain, niin teidän pitää kävellä takaisin ja mennä tervehtimään. Mm-hmm. Se oli 2 viikkoa sillä lailla ja sitten se tilanne taas huonosti. Niin sitten se mutta tämä pitää paikkansa. Se on tosi asia. Ei, tätä asiaa ei voi kaunistella. Ei. Siellä on monia, siellä on osa, jotka on ylpeitä, osa, jotka on vihaisia, osa, jotka on epäystävällisiä. Ehkä niillä on itsellä niin paljon vaikeaa. Niin siellä on ihan tosi törkeitä, mutta en mä nyt viitin kertoa kaikkea, mitä oikein. Siis, suurin piirtein tulee niin päälle johkaamaan sinne niiden paikalle. Mutta on tyypillistä ihan joka... Ja varmaan naisilla on vielä enemmän. Mä luulen, että miehet pääsee aina helpommin, mutta naiset on niin semmoisia kateellisia toisiinsa tai jotenkin, että ne on niin... Mutta siinä on niin kuin ymmärryksen puutteesta. Tuo on aivan kamala. Eikö ole? Ei voi mennä Assamiinkaan enää, kun siellä on tommosia ihmisiä. Mutta hei, mä sanoisin tähän yhden asian. Että semmoisen asian, että tässä mun ystäväni, joka on mies, niin hän oli nyt ekan 1.5 vuotta siellä ja hän purki katkerana kaikkea tätä kielteistä, mitä hän oli kokenut. Ja mä sanoin, että mä oon kokenut 20 vuotta, mutta kun mä en mene sinne niiden ihmisten takia, vaan mä menen sinne Amman takia. Ja sä et anna periksi siitä niitä. Niin. Ja mä oon ollut vielä semmoinen, että mä oon yritetty pompottaa, mutta mä en ole koskaan alistunut siihen pompotukseen, että mä kuljen sen oman tieni. Ja ennen kuin mä menin Assamiin, niin mä kysyin 2 munkilta, jotka oli eri traditiosta. Ja toinen oli Etelä-Amerikka ja toinen intialainen. Minkä ohjeen sä annat mulle, kun mä menin Assamiin? Sanoin näin, älä koskaan katso oppilastovereita. Katso vaan koko ajan sun gurua. Ja luo suhde sun guruun, äläkä välitä muista mitään. Aivan. Ja molemmat antoi saman ohjeen, koska tämä on yleinen ongelma. Ihmiset taistelevat niiden omien sisäisten demoniensa kanssa. Ja nämä möröt, sisäiset möröt nousee siellä pintaan. Ja koska siellä on usein painetta, koska se kilvoittelu on vaikeaa, niin se korostuu oikein, kun ne sisäiset demonit nousee ihmisillä pintaan, koska ne yrittää niistä vapautua. Ja se kannattaa pitää mielessä, että jos ne ei olisi siellä ja ne olisi maailmassa, niin tilanne olisi vielä pahempi. Niin, joku sanoi, ne on kuitenkin tullut sinne. Joo. Ja taas pitää katsoa asiaa myönteiseltä näkökulmalta. Joo. Ne voi olla ilkeitä, ne voi olla vihaisia, mutta ei ne joka hetki ole. Ne on toisinaan sitten mukaviakin ihmisiä. Että pitää taas nähdä se hyvä puoli. Ja ne on kuitenkin niin vilpittömiä, että ne on tullut sinne. Eli ne haluaa kehittyä. Niin. Ja pikkuhiljaa vuosien ja vuosikymmenien saatossa niistä tulee puhtaampia ja parempia. Niille täytyy vain antaa anteeksi, koska ne saattaa nähdä mut ihan samalla lailla kuin mä näen ne. Hienosti sanottu. mä kysyn sinulta tästä, kun muistan joskus lukeneeni siitä, että Steiner olisi kirjoittanut siitä, että kristinusko menee eteenpäin ja kehittyy ja edistyy siihen suuntaan, että se saa yhä enemmän pääsee yhteyteen buddhalaisuuden kanssa. Niin. Et kristinusko pitää oppia sitä elämäkunnioitusta ja näitä, sitä kautta niin niitä hyveitä itselle. Se on kauniisti sanottu. Niin kyllä. Mä ajattelen sitä, että kun
Suomessakin pikkuhiljaa alkaa olla buddhalaisuutta enemmän. Ja sitten se usein niin kuin leimataan vain kuin New Age, siis jotain tällaista tavallaan niin kuin pöllöjen kristittyjen toimesta.